Joo, iltaa vaan. Se on nyt 11.10. ja 2017. Ja tässä niinku huomaa, niin tässä on nyt erilainen tämä näyttö, koska se vanha se semmonen 1920x1080 resoluutioinen näyttö, niin tuli ihan elinkaarensa päähän, että siinä oli ihan vielä törkeämmin tuota säräilyä kuin tuossa näytössä, mitä tuossa. Onhan joka liittu näytössä tuossa tuota säräilyä, mutta siinä se oli niin, että sen pystyi paljain silminkin havaitteen ihan selkeästi. Sitten tässä on tuossa roikkuu nytten tommonen vihreä korisekangas, jossa on tommosia säännöllisiä jengiä on kuvioita tossa. Ja nämä on ihan tämmösiä, että nämä on niitä laittanut ihan tämän tämmösen tähän siis, kun ei tuolla ulkona tähän aikaan vuodessa oikein mitään sellaista näkemisen arvosta. Tuolla on seinässä taulu. Sitten tuossa minusta tuohon sopii tuommoinen värisävyltään vihreän musta teemainen ryijy. Koska se on tuossa kohtaa hyvä siinäkin mielessä, että se peittää noita toisia rumia repeämäjälkiä. Ei se nyt täydellisesti tuotakaan peitä tuosta, mutta mitä joskus lapsuus siellä tullut noita revittää. Kuitenkin siinä on sillä, että on ainakin ne pahimmat siinä piilossa. Itse tuossa tuommoinen, noihan oli tiettyä aikaa niin semmoisia suosittuja, noin ryijyt ihan seinillä. Toi nyt on tuossa. Onhan tota ihan ilo katsella minun mielestä tuommoista ryijyä. Tota siis sanotaan tosiaan ryijyksi tuommoista seinävaatetta, mikä on kankaasta tehty. Sinne sit samalla tuosta, jostain eiku tuosta kohtaa siirtyi se semmonen kääpiallosaurusjuliste pois. Se on sama koko kuin tuolla oleva toi Ornitholestes juliste ja toi on sama koko kanssa. Ja sen laitoin semmoselle rullalle laitteen kevyesti ja se on ihan se laminoitu. Ajattelin vähän, että se mahtuisi johonkin tohon, kunhan tuossa vetää se hyvin varovasti ton törröttävän naulan tuosta hevon kuusen. Toi naula niin jo jäänyt tuohon siitä ajalta, kun tuossa on ollut ennen kello. Ja se naula on ollut siinä siitä lähti, että johonkin tuohon kohtaan tuli se allosaurusjuliste sitten, mistä minä aiemmin jo puhuin. Nämä tuommoiset isot julisteet, nämä niihin vielä palaan, niin nämä tuon ja tuon, niin tämä nyt on, nämä molemmat on 2004 tai 2005 teetetty tuo yhdessä semmoisessa niin sanotussa mediapajassa, missä minä olen työharjoittelussa tehnyt kansruun ja samassa paikassa on tehty allosaurusjuliste, se kääpiallosaurusjuliste. Ja samalla kun näitä tällaisia julisteita on seinissä, niin saa jonkinlaista mielikuvaa, että voi visualisoida miltä nämä näyttäisi niin kuin jossain kirjoitelmassa. Samassa syystä minulla on tuossa seinällä tuolla toi Velociraptorin pienoisjuliste ja sen vieressä tuossa noin on toi Coelophysis juliste, jossa lukeekin toi nimisana Coelophysis. Kannattaa muistaa, että yleensä englannin kielessä ainakin Amerikan enkussa toi ääneyhtymä PH, niin sen tilalla äännetään niin kuin kaksi F, ja se suomen kielessäkin jotkut tietyt sanat saatetaan translitteroida F-kirjaimeksi. Mutta jos ajattelee semmoista
aika tunnettua meemiä tai kohtuu tunnettua meemiä kuin Philosoraptor, niin se on käännetty muoto raptori filosofoi. Siinä se tuli esille, siinä on heti alussa se ääneyhtymä PH. Tämmöstä. Muuten, jos toi tyyli oli teidän mielessä semmonen tosi kuulu juttu tossa, niin olisiko pari peukkua paha pyyntö?